Ei mikään pirine flow, mä skrivaan vaan roskaa. Kuvat sounditko hille, nätsäkää Tomma Kokkaan. Ei se elitismi oo, mut vähän vois aatella, ette tuki kajareita näyttöi tollasel paskalla. Toi on kuraa, nistiräppi, kallio action. Can't get no satisfaction, se tekee musta action. Ettet vähän vois yrittää, laina kaverilta kamera, laina kaverilta riimi, vihko tekstiä pakin. Paskaa pitää tehdä, et voi kirjoittaa priimaa, mut sä vedät vaan viivaa. Kamatilaukset Kiina, julkaiset tätä niiva, et sä ajatuksen skriivaa, kiva tehdä musaa. Mut sä julkaiset siitä vaan, tai jos heität tän silmille muille tai sun porukon, niin käytä sen minuutti katto läpi, et porunoit ei syntyis niin pal. Et taas vois löytää jotain uutta, tees vähän kunnolla. En mä pyydä edes muuta, kaikki ne tarvi olla parasta. Jos ajatuksella puuha tai taide vaadi Mikkei Mäkkei Rode tai muutakaan, mut se vaatii vähän vaivaa, se vaatii halun ja tilan, se vaatii sen, että sä mietit mitä sä sanot ja pian siitä ideasta syntyy jotain suurempaa sulle, jotain suurempaa hyvää tekee mun playlistit pulleen, mut et kamaa 5 Ines, Juris tai Dara, se huomaat semmin nopee, et on kuulijat harvasta, siis pari hassu rivi yksinkertaisesta asias, huules kärryvää, sativat, vittu napina, apinat, mieles pelkät, vaginat, kanitat, itket ja palit, eiks kamaa kestä kuunteluista levarin masinasta, tähän meni puoli tuntia, plus miinus pari, missä ei se kauheasti vaadi, jos sä istut hetken hiljaa, mieti mitä haluat tehdä, laita nauhalle ja äänitä, julkaise se tänne, mut älä kerran näyttöi säälillä. Nuku hyvät työunet, juo litra vettä. Älä vedä pipivaa ennen kuin äänität. Useimmiten tulee ihan hyvää. Kiitos.